Dodi, moi! Jatketaan hieman harhoilla, eli otetaan käsittelyyn tämmöistä treeniharhaa ja kysytään, kun jengi liikkuu painokärjellä. Eli kuvitellaan siis, että me lisätään vain ainoastaan kuormitusta lisäämällä painoa, mitä nostetaan. Ja ongelmaksihan tässä tulee se, että se tulee seinä vastaan. Moni kuvittelee varsinkin, mitä nuoremmaksi menee, niin ajatellaan, että jos mä nyt lisään tällä viikolla sen 2 kiloa ja mä teen sen joka ikinen viikko, niin muutamassa vuodessa mullahan on penkkituloskin jo liki 300. Jos se menisi näin, että sä pystyisit aina lisäämään painoa, niin ei mitään. Meillä olisi maat ja mannut täynnä supervahvoja ihmisiä. Mutta käytännössä valitettavasti se ei mene näin. Eli meidän pitäisi pyrkiä pikemminkin siihen, miten lisätään kuormitusta lihakselle, eikä niinkään se, että me lisätään sitä fyysistä nostettua kuormaa. Täysin 2 eri asiaa. Eli nyt me saadaan hyvä tulos aikaiseksi. Kyllä, mä kannatan isostikin sitä, että nostetaan niitä rautoja ylös, koska sieltä saadaan hyviä tuloksia. Tuloksilla en tarkoita sitä, että me saadaan hyvät numerot sinne meidän päiväkirjaan, vaan sitä, että voimaharjoittelulla itsessään on hyviä ominaisuuksia. Meidän kroppa kestää voimantuotto, varsinkin naisille. Naisten tulisi harjoitella tämmöisiä voimaominaisuuksia itse asiassa aika paljon. Koska sen kehon muokkaaminen on helpompaa, kun sulla on määrätyt asiat, kuten esimerkiksi keskivartalo, lantion seutu alkaa kestää, niin muut tulokset tulee vähän niin kuin siinä mukana. Häkellyttävää, mutta totta. Okei, painokärjellä liikkumisessa toinen ongelma on se, että jossain kohtaa me saavutetaan piste, jossa A, me ei päästä eteenpäin, B, meillä tulee vamma. Todennäköisyys on, että se on vain ajan kysymys. Kumpi tahansa näistä tapahtuu, niin yleensä motivaatio rupeaa vähän kärsimään ja laskee siitä, että ei me saadakaan enää nostettua sitä ja miksi mä en pysty, olenpas minä huono ihminen. Se on turhaa. Kuormituksen lisääminen taas onnistuu kaikkina hetkinä, kun sä menet harjoittelemaan. Aina ja poikkeukset. Kyse on enemmän siitä, minkälaisia harjoitteita tullaan käyttämään, minkälaista kulmaa me käytetään johonkin tiettyyn paikkaan. Pyritäänkö me aktiivisesti kiihdyttämään vastusta, kuinka hitaasti me vastustetaan laskevaa suuntaa, eli hidasta laskuvaihetta, kuinka paljon me sieltä kiihdytetään ylös. Näillä on jo huikea ero siihen, kuinka lihas kuormittuu. Sen lisäksi nämä eri kulmat, asennot, gripit, leverit, mistä saadaan ikinä tuntuma siihen lihakseen, mitä harjoitellaan, pahemmaksi tai paremmaksi. Painokärkiharjoittelun toinen, eli se ikävin puoli, on se loukkaantumisriski. Alussa harjoittelija saattaa kehittyä itse asiassa huikeata vauhtia, mikä on samalla se kompastin kivi. Eli tulee vähän semmoinen painosokeus. Ja painosokeus kun tulee, niin mitä käytännössä tapahtuu, niin siinä menee muutamia kuukausia, niin sitten rupeaa tulemaan vähän pientä nuilimista joka paikkaan ja tuntuu, että ei tämä nyt oikein ollutkaan hyvä ratkaisu. Ja sitten jatketaan, mennään vielä lisää, koska kyllähän nyt suomalaisena pitää pystyä tekemään läpi harmaan kiven. Yes sir. Samaan aikaan yleensä, kun nämä painokärjet liikkuu, niin sitten ruvetaan vielä vertailemaan itseensä muihin. Nämä on ne perisynnit, mitkä pitäisi tavallaan pyyhkiä heti pois. Ei tehdä sellaista, koska ainoa mikä siinä seuraa on, sun tuloksessa ei tule olemaan yhtään sen paremmin. Sen sijaan tulisi kehittää niitä ominaisuuksia, mitkä sun fysiikalle sopii. Kyllä, painoa tulee korottaa, kun se tuntuu liian helpolta, tai sä niissä valikoiduissa harjoitteissa pystyt käyttämään kaikki kuormituksen lisäkeinot hyödyntäen enemmän painoa, tai se sama paino tuntuu liian lepsulta. Ei mitään, ylöspäin. Maltillinen lisäys voi olla, että puhutaan 1-2 jaksoista. Voi olla, että me tehdään kaikki muut lisäyskeinot ensin ja mennään vasta 1,5 kuukauden päästä seuraavaan painoon. Kaikki näistä on ihan ok ratkaisuja. Pitää vaan käsittää se, että harjoite itsessään on vaan ärsyke. Ja pitää tulkita se myös samalla tavalla. Kroppa älyää vaan ja ainoastaan sen, kuinka kova kulutus tai kuinka kova ärsyke siitä on tullut. Ja se voidaan saada samalla painolla. Jokainen, joka on tehnyt esimerkiksi räjähtäviä kyykkyhyppyjä versus tämmöisiä hitaita kyykkyjä, tietää, että 1 liike, 2 eri suoritustapaa, kummatkin tosi raskaita. Ne on vaan eri tavalla raskaita.
Eli painoa ei tarvi aina olla ensisijaisesti lisäämässä, kun käyttää näitä muita kuormituksen keinoja. Jos et niitä itse tiedä, kannattaa kysyä joltain, joka tietää. Samasta syystä salilla aika monesti törmää tähän, että mä en kehtaa tehdä tuommoista liikettä. Kaikki kattelee mua, kaikki nauraa mulle. Anna nauraa. Ei sillä ole mitään merkitystä. Kuormituksen lisääminen, sä voit kehittää uuden liikkeen joka ikinen kerta, kun sä menet käymään siellä salimiljössä. Ja se on ihan yhtä oikein kuin ne kaikki muutkin liikkeet. Kysymys on vaan, missä se tuntuu, tuntuuko se. Jos näihin on vastaukset, siitä tiedetään miten edetään. Painokärkiharjoittelu, hieno juttu, mutta ei aina tarpeellinen. Esimerkiksi voimanostajat. Voimanostajatkaan eivät harjoittele sillä kisatuloksen painolla läpi vuoden. Jos ajatus olisi, että pelkästään lisäämällä painoa ne tekisi huikeita tuloksia, se ei tule onnistumaan näin. Maksimiraudoilla liikkuminen tulee syömään jossain kohtaa joko hermostollista palautumista tai sitten ihan vaan tätä lantun jaksamista, ja kummatkin ihan yhtä huonoja vaihtoehtoja. Jaksottakaa harjoittelua, tehkää sitä älykkäämpää, ei kovempaa pelkästään, älykkäämpää. Tulokset tulee, ne voi tulla itse asiassa paremmin kuin vaan sillä hakkaamalla päätään vittu seinään ja miettimällä, että olisikohan tämä ollut hieno juttu. Täysin turhaa toimintaa. Eipä siinä. Kyllä kovaa täytyy harjoitella, mutta kannattaako sitä hölmösti tehdä, niin se on vähän makuasia. Päätetään tämä harha tähän. Mietitään seuraavaa. Ei muuta kuin takko adieu.